Eli tervetuloa kaikille syksyn ensimmäiseen ja Findinetin toiseen ekosysteemi- ja yhteistyöfoorumiin. Tänään meillä on agendalla itse asiassa 2 pääasiaa, eli turvallinen asiointikanava, konseptin esittely ja sitten miten Findinetin kokeiluhankkeita edistetään, niminen osuus. Mä käyn läpi tuon ensimmäisen ja meillä sitten Markus käy läpi toisen. Ja sitten voidaan itse asiassa näiden molempien välissä keskustelujen loppuun myös keskustella yhdessä, että mitä ajatuksia nämä herättää. Ja niille, joille mä en ole vielä tuttu, niin mun nimi on Annika Koli ja aloitin elokuussa Findinetillä ekosysteemi ja tarjoama johtajana. Mutta hypätään päivän agendalle. Eli turvallinen asiointikanava, niin miksi se on just nyt ajankohtaista ja miksi ollaan tässä syksyllä tähän tartuttu, niin Finanssiala itse asiassa julkaisi ihan tässä syyskuussa tuoreempia tilastoja, jotka oli aika hurjat, eli kalastelut ja muut huijaukset kasvaneet alkoivat räjähdysmäisesti. Pankit sai tammi-kesäkuussa eli ensimmäisellä vuosipuoliskolla estettyä ja palautettua 15,9 miljoonaa euroa, ja vuotta aiemmin oli ollut tämä summa 6,7 miljoonaa, ja asiakkaat menetti 19,8 miljoonaa ja vuotta aiemmin 10,8. Eli hurjat nousut noissa luvuissa. Tuossa on lähde tuohon Finanssialan uusimpaan artikkeliin, jossa on näistä tarkemmin. Se kyllä suosittelen, oli tosi hyvää tilastoa kerätty siitä, mutta tässä tämä minusta kiteyttää sen, että minkä takia nyt tämä turvallinen asiointi on syytä nostaa pöydälle. Ja vielä, että minkä takia nykyiset asiointikanavat ei riitä, niin ongelma on just se, että nyt kun on AI-pohjaiset kielimallit kehittyneet, niin luodaan koko ajan yhä uskottavimpia viestejä. Ihmiset joutuu olemaan sen vuoksi sitten ihan jatkuvasti varpaillaan sen suhteen, että mitä heille lähtee. Ja sitten ihan riippumatta nyt sitten kielimalleista, niin päivittäiset viestintäkanavat, sähköpostit ja tekstiviestit, niin ne ei oikein sovellu luottamuksellisten asioiden hoitoon. Eli ei ole turvallisia kanavia silloin, kun täytyy jotain henkilökohtaista tietoa viestiä. Ja sitten ihmisten on aika vaikeaa hallita useita organisaatiokohtaisia kanavia. Ja näistä syistä johtuen sitten nuo taloudelliset tappiot, tuossa oli noita edellisellä kalvolla lukuja, ja toki sitten yksityishenkilöille taloudellisten tappioiden lisäksi niin henkilökohtaiset vahingot voi myös olla melkoisia. Organisaatioille toki maineriskiä tulee näistä vaikutuksista, ja asioiden hoitaminen yleisesti hankaloituu ja viivästyy, kun joutuu ihmiset epäilemään myös niitä aiheellisia viestejä, tai ihmiset alkaa epäilemään myös aiheellisia, ihan asiallisia viestejä. Ja vastaanottajat ei sitten aktiivisesti oikein pysty seuraamaan kaikkia organisaatiokohtaisia kanavia, josta johtuen sitten ei oikein tavoiteta aina ihmisiä. Eli tämmöinen ongelmavyyhti meillä on tässä pöydällä. Haluaako joku itse asiassa tähän lisätä tai kommentoida tässä välissä jotain? Mikäli ei, niin voidaan hyppää eteenpäin. Eli miten voitaisiin näitä ongelmia ratkoa digitaalisten lompakoiden avulla, niin me voitaisiin luoda turvallinen asiointikanava, jonka avulla organisaatiot ja ihmiset voi varmistaa toistensa identiteettitiedot ja sitä kautta päästä keskustelemaan ihan tekstipohjaisten viestien lisäksi
myös välittämään todisteita turvallisesti ja sujuvasti. Eli luoda kanava, jossa molemmassa päässä sekä organisaatiot että ihminen pystyvät olemaan varmoja, että toisessa päässä on juuri se, joka sanoo olevansa ja tämän jälkeen turvallisesti lähettää viestejä toisille. Ja me ollaan valmistettu tämmöinen demo, jonka tarkoitus on nyt avaa sitä, että miltä tämä voisi näyttää käytännössä. Ja pieni hetki, mä tässä vaihdan ruudun jakoa, niin katsotaan tarkemmin, miten tämä voisi mennä. No niin, näkyykö kaikille jako hyvin? Näkyy. Mahtavaa. Eli tämä on tosiaan tämmöinen, meillä on tämä konsepti on konseptointivaiheessa, mutta asian viestimiseksi, selkeyttämiseksi ollaan työstetty tämmöinen niin sanottu klikattava proto, jonka avulla on sitten helpompi hahmottaa, että mistä me puhutaan, miten tämä voisi toimia. Ja ajatus on se, että yritys tai organisaatio voisi viestiä oman organisaationsa verkkosivulla, että nyt on tämmöinen käytössä uusi turvallinen asiointikanava, jonka kautta voi viestitellä ja lähettää turvallisesti tietoja. Ja tietysti jos ihmisellä ei ole käytössä tämmöistä lompakkosovellusta, niin siellä voitaisiin lompakkosovellukseen reitittää, mutta nyt tässä demossa ei keskitytä siihen lompakkosovelluksen asennukseen, vaan otetaan tällainen case, jossa oletetaan, että ihminen on jo asentanut lompakkosovelluksen ja haluankin suoraan siirtyä nyt tämän niin kuin asiointikanavan aktivointiin. Ja tähän voitaisiin linkki tarjota sivulla ja nyt täältä se reitittäisi tähän identiteettilompakkoon, joka sitten toimii niin kuin käyttäjän valitsema identiteettilompakko toimii, ja samalla sitten siellä organisaation verkkosivulla annettaisiin tälle ihmiselle QR-koodi näytettäisiin, jonka nyt sitten voisin tällä lompakkosovelluksella skannata ja näin aktivoida asiointikanavan. Eli tässä mä tällä lompakkosovelluksella skannaan sieltä äskeisessä organisaation sivulla näkemäni QR-koodin. Näin aktivoidakseni tämän kanavan, jonka jälkeen kanava on aktivoitu. Ja tässä nyt näkyy alla tämmöisiä aiemmin aktivoituja yhteyksiä, eli jos mä olisin tehnyt tämän nyt muille organisaatioille aikaisemmin, niin ne olisi ikään kuin siellä jo olevina kanavina siellä mun identiteettilompakkosovelluksessa. Ja nyt kun mä olen tämän yhteyden luonut ja tämän jälkeen mä näen, että nyt siellä toisessa päässä on tietty organisaatio ja organisaatio näkee myös tässä, että täällä on nyt Annika täällä toisessa päässä. Ja voisin aloittaa, Kirsi käyttäjä, olen tässä tällä kertaa, joten nyt kun on Kirsi käyttäjänä tässä käyttämässä, niin voisin aloittaa viestinnän tämän organisaation kautta, joka kysyy nyt, että miten voisi auttaa. Ja mä voisin kysyä ohjeita liittyen nyt mihin tahansa asiointiasiaan, jolloin organisaatio vastaa, että okei, että tarvitsee multa nyt tietoa, mä voisin sen antaa. Ja sitten tässä yksinkertainen tapaus, tässä oli nyt vain tekstimuotoisesti sujui tämä asia, niin se olisi tässä hoidettu. Nyt sitten tätä turvallista asiointikanavaa voisi käyttää myös siihen, että nyt itse asiassa organisaatio lähettikin mulle viestin, mä saan lompakko sinne mun puhelimeen viestiä, että sulla on uusi viesti organisaatiolta X, joten mä menen lukea sen ja nyt tämä organisaatio kertoo, että mä olen lähettänyt hakemuksen organisaatiolle, jota varten he tarvitseekin multa lisätietoa, joku dokumentti, joka sisältää vaikka sellaista tietoa, että sitä ei sähköpostilla ole asianmukaista lähetellä, niin nyt organisaatio voi multa
pyytää sitä tietoa, mä voisin siihen liittää. Tässä on nyt mun liitetiedosto, olkaa hyvä. Ja organisaatio vastaa, että kiitoksia ja asia selvä. Ja näinkin yksinkertainen asia tässä voisi olla kyseessä ja näin se voisi toimia. Haluaako joku tässä vaiheessa kysyä jotain tästä konseptidemosta? Kuulla on käsi pystyssä. Kiitos. Tämähän on aivan loistava oivallus ja ihan ehdottomasti oikea asia. Kysymys, onko tämä jotakin, mitä lääkäri-potilas välissä myöskin on jo mietitty? Me ei olla oltu yhteydessä terveydenhuoltoon vielä, mutta erittäin mielenkiintoinen avaus varmasti olisi tai voisi olla sielläkin käyttöä. Eli tässä ollaan sellaisessa pisteessä, että haetaan aktiivisesti juurikin eri toimijoita tähän kehittämään tätä konseptia. Tuleeko pieni hetki muita kysymyksiä? Teemulla on käsi pystyssä. Joo, morjesta. Teemu Varpanen tässä Receipt Hero-roolissa ehkä. Mutta yleistäinen kysymyksenä, niin onko tässä ajateltu sitä, että miten organisaatiot ja käyttäjät saadaan käyttämään palvelua? Että onko se jotain keppiä, porkkanaa tai jotain muuta? Ja tavallaan sen ratkaisun arvohan on vain niin suuri, kun se käyttäjäpeitto on. Erinomainen kysymys. Tässä turvallisessa asiointikanavassa nyt tällä hetkellä sanotaan työhypoteesi olisi sellainen, että lähdetään ratkomaan tunnistetaan sellaisia ongelmia tai asiointitilanteita, jotka nykyisillä työkaluilla on vaikeaa hoitaa, niin tässä lähdettäisiin sillä, että sitten se organisaatio voisi kertoa, että hei, että nyt kun mä olen vaikka tekemässä jotain asiaa X organisaation verkkosivuilla, joka on aikaisemmin ollut aika hankala hoitaa, niin sitten siellä voitaisiin kertoa, että hei, nyt sä voit hoitaa tämän asian helpommin aktivoimalla tämän turvallisen asiointikanavan. Että se olisi niin kuin tässä niin kuin ensimmäisessä vaiheessa se hypoteesi, eli silloin siinä on aika iso insentiivi, jos esimerkiksi asia on ollut paperien varassa tai jotenkin tosi hankala hoitaa aikaisemmin, niin siihen verrattuna lompakkosovelluksen asennus on aika yksinkertainen operaatio. Eli että sitä käyttötapauksia koetaan ratkaista ne ja toivotaan, että se arvo on tarpeeksi suuri, että organisaatiolla on motivaatio ja käyttäjillä on mukaan. Onko teillä mielessä jotain ensimmäisiä tapauksia tai työn alla? Tällä hetkellä siis on voimakkaita oletuksia ja tällä hetkellä ollaan siinä pisteessä, että me validoidaan näitä oletuksia ja käydään myös keskusteluja eri organisaatioiden kanssa, esimerkiksi asiakaspalveluorganisaatioiden kanssa, jotta tunnistetaan niitä, että pitäisi olla tietenkin riittävän toistuva ongelma, että ei ainoastaan sellainen hankala, että kerran vuodessa tulee tämmöinen ongelma eteen, vaan toistuva ongelma, niin näitä yhdessä tunnistetaan. Ja kyllä niitä on niin kuin tunnistettu, mutta niin kuin jätän nyt tässä sille avoimeksi ja niin kuin ikään kuin kutsu myös kaikille läsnäolijoille, että erittäin mielenkiinnolla käydään myös keskusteluja teidän kanssa, että millaisia ongelmia kullakin organisaatiolla on. Kiitos. Yes. Tässä Lauralla on myös käsi pystyssä. Yes, moikka Laura OP:lta. Mä mietin sitä siis, että oliko tämä ajatus, että tämä olisi joku yksi ja sama sovellus, mitä usean eri organisaation käyttäjät käyttää, vai tuleeko tästä joku yleishyödyllinen kilke, jonka voi integroida osaksi omaa palvelua, ja siihen liittyen myös, että vai menikö minulla tuossa demossa ohitte, että miten se sitten on sille käyttäjälle selvää, että tämä on nyt luotettu kanava ja mä voin luottaa tähän tyyppiin, joka siellä toisessa päässä on? Erinomainen kysymys. Eli ajatuksena Findillä on, että ei sidottaisi mihinkään tietyn palveluntarjoajan lompakkoon, vaan ihan
näillä lompakkosovelluksilla saataisiin nämä toimimaan. Toki niin alkuvaiheessa varmasti tullaan esimerkiksi julkaisemaan Findin sivuilla lista, että nämä on niin kuin meidän testaavia ja yhteensopiviksi todettuja lompakkoratkaisuja. Ja sitten samalla nyt organisaatio, jos omilla verkkosivuillaan esimerkiksi suosittelee tätä, niin siinähän voisi myös nostaa niin kuin suositeltuja lompakkosovellusratkaisuja siihen just tämän kysymyksen helpottamiseksi, ettei käyttäjän tarvitse sitten lähteä seikkailemaan ja arpomaan niitä lompakoita. Eli siinä niin kuin tavoitteena on, että tuetaan. Ja sitten tietenkin organisaation päässä on ajatus, että tietenkin integroidutaan niihin nykyisiin järjestelmiin ja prosesseihin, mitä on jo olemassa. Vastasiko kysymykseen? Joo, ja eli sitten tavallaan tässä on nyt niin kuin ajatuksena, että koska luotan tähän sovellukseen, niin sit voin olettaa, että luotan myös siihen vastapäähän. Mä voisin vastata tuohon. Yes. Kuuluuko mun ääni? Kuuluu oikein. Joo, meillä on niin kuin 2 tavallaan vaihtoehtoista tapaa, jota tässä niin kuin mietitään. Että yksi on se, että hyödynnetään nykyisiä tunnistautumisvälineitä, vahvan tunnistautumisen välineitä, jonka kautta käytä sitten ikään kuin aktivoimassa se yhteys, ja kun vahvasti tunnistaudutaan, niin se henkilöhän saa silloin tiedon siitä, että minkä organisaation palveluun kirjautuu, ja vastaavasti sitten se organisaatio saa tiedon siitä, että kuka sieltä tunnistautui. Ja sitten se organisaatio voi siellä omassa järjestelmässään parittaa sen lompakko-osoitteen siihen henkilön profiiliin. Ja tämän hetken työhypoteesi, mitä on käyty tässä nyt läpi, niin vaikuttaisi siltä, että tähän voisi sitten jatkossakin luottaa, että se ei olisi mitenkään ikään kuin kertakäyttöinen yhteys, vaan se pysyisi ikään kuin aina auki, ja se organisaatio voisi luottaa, että siellä on aina se tietty henkilö käyttämistä lompakkoa. Se on yksi tapa. Toinen tapa on sitten se, joka vaatii vähän enemmän sitten ekosysteemin jäseniltä osallistumista, on se, että luodaan kredentiaalit näihin lompakoihin, jolloin sitten tietyllä tasolla ei ole vahva tunnistautuminen ensivaiheessa, kun sitä kredentiaalia käyttää, mutta tietyllä tasolla kuitenkin se organisaatio voisi esimerkiksi varmistua siitä henkilöidentiteetistä, ja vastaavasti sitten kredentiaalipohjaisesti niin se käyttäjä voisi varmistua sen organisaatioidentiteetistä. Että näitä kahta tässä nyt tutkitaan. Ja sitten on toinen, kolmas, joka on ehkä kaikista heikoin vaihtoehto, on se, että ei ole minkäänlaista vahvaa tunnistautumista, vaan hyödynnetään niitä identiteettejä, eli mitkä on tänä päivänä olemassa, että luotetaan ikään kuin web-sivuun, jonne mennään, ja sitten nykyisiin asiakkaan kirjautumismenetelmiin, jotka ei ole välttämättä vahvoja, ja sillä tavalla sitten paritetaan se henkilön lompakko siihen henkilön profiiliin. Siinä on 3 kaiken kaikkiaan vaihtoehtoa. Vapasko Laura tämä riittävästi vai jäikö vielä kysymyksiä? Joo, kiitos. Sitten täällä oli muutamia kysymyksiä. Meillä on meidän teknologiajohtaja Samuelkin mukana. Täällä oli Mikael Afelström kysynyt, että eikö niin, että demoa ei voisi toteuttaa nykyisen ARFin mukaisessa EU-eIDAS-lompakossa, koska se tukeutuu DITCOMiin. Eli juuri näin, että ne ARFI-määritykset ei mahdollista tämmöistä interaktioa, mitä tässä kuvataan. Ja sitten oli, että olisiko lompakko Harri Honko kysyi, että olisiko lompakko käytettävissä sekä mobiilissa että käyttäjän tietokoneella. Liitteiden lähettäminen mobiilissa voi olla haasteellista. Kyllä se on mahdollista. Tietysti sitten siinä on se, että yleisemmin nämä käyttäjän lompakot, ja Samuel voi korjata, mikäli mä olen väärässä, niin yleisemmin ne on ollut näitä mobiililompakoita.
Ja mä vastasin nyt tuonne chattiin, että löytyy niin kuin sekä mobiilisovelluksia, että löytyy myös sitten selainkäyttöisiä niin sanottuja pilvilompakoita. Ja myös mun ymmärtääkseni semmoisia pilvilompakoita, jotka pystyisi myös DIDCOM-viestejä välittämään, että mahdollistaisi tämän, mutta tekniset speksit ja niin kuin ne lompakot, joita tätä sitten mahdollisesti tukisi, niin selviää myöhemmin. Mutta ja myös se, että niin kuin kuinka moni saa niitä liitteitä sinne sitten, missä vaiheessa mahdollistettua. Joo. Harilla on käsi ylhäällä. Niin, lyhyt kommentti, vaan siis käyttötapaus voi olla sellainen, että tavallaan tuo demokin indikoi sen, että se mobiililla käytännössä aloitetaan se keskustelu ja luodaan se kanava, mutta jos tullaan siihen tilanteeseen, että sitten oikeasti se liite ei olekaan siinä mobiilissa, vaan haluttaisiin siirtää se keskustelu vaikka sitten sille työkoneelle, niin sehän olisi näppärää, että olisi tämmöinen multi-device-lompakko käytettävissä. Mutta toisaalta sitten käyttötapausta ei voi suunnitella sitten lähtökohtaisesti siihen, että käyttäjällä on käytettävissään toi cloud-lompakko. Että se tietyllä tavalla voi nyrjähtää sitten siinä mobiilikäytössä, jos olettaa, että siellä on se liitteiden siirtomahdollisuus. Yes. Todella hyviä kommentteja, hyvää keskustelua, joka nivoutuukin tähän seuraavaan hienosti, eli miten mukaan, eli jos niin nyt jo tunnistatte tarpeen ratkaisulle ja haluatte mukaan kehittämään tätä turvallisen asiointikanavan konseptia, niin nyt etsitään aktiivisesti porukkaa tähän yhdessä tätä kehittämään, ja tavoitteena on tietenkin myös niin nuo käyttäjäpolut kuin sitten teknisten kysymysten ratkominen yhdessä. Ja ehdottomasti olkaa meihin yhteydessä, jos haluatte joko tekniseltä vinkkeliltä tai sitten asiakasnäkökulmasta tai sekä että näihin pureutua yhdessä. Ja itse asiassa tässä seuraavaksi oli minullakin keskustelua, eli jos tähän turvalliseen asiointiin tulee vielä kysymyksiä tai kommentteja, niin otetaan niitä. Jos ei, niin voidaan hyppää Markuksen osuuteen. Moi, Pekka Kaipio OP:ltä. Joo, tämä on mielenkiintoinen keissi ja tässä tulee mieleen se, että tässähän on hyötyjä semmoisille yrityksille valtavasti, joilla ei ole olemassa olevaa tämmöistä digitaalista asiointikanavaa, mutta sitten taas toisaalta haasteena on se, että varsinkin isoilla toimijoilla on jo olemassa omat digitaaliset asiointikanavat, että onko teillä näkemystä siihen, että miten tämmöinen tavallaan rinnakkainen kanava toimii sitten tämmöisten isojen toimijoiden kanssa? Erinomainen kysymys. Ja tässä nyt on myös isojen toimijoiden kanssa käydään just niitä keskusteluja ja tunnistetaan niitä käyttötapauksia, missä tavallaan nykyiset kanavat on ongelmallisia. Niitä jonkin verran ollaan jo tunnistettu, mutta uskoisin, että sieltä löytyy vielä tapauksia, että missä ikään kuin on rinnakkain tai tarvittaisiin jotain vielä lisää tuohon rinnalle. Mutta ihan oikein tunnistettu, että varmasti sellaiset, että mitä niin kuin vähemmän organisaatiolla on tuommoisia turvallisen viestinnän välineitä käytettävissä, niin varmasti sitä niin kuin enemmän niitä tapauksia on, mutta myös silloin, kun on käytössä, niin jonkin verran ollaan tunnistettu myös tapauksia niihin. Ja nyt taisi olla Piialla käsi pystyssä. Odota ihan pieni hetki, Annika. Sori, mä en ole huomannut laittaa mikkiä pois päin. Niin, ehkä täydennyksenä tuohon vielä, mitä Pekkakin kysyi, niin nyt jos ajatellaan tämmöisiä turvallisia kanavia, mitä on tänä päivänä käytössä, niin kuin esimerkiksi pankeilla on verkko- ja mobiilipankit ja näin poispäin, niin tänä päivänä pankit joutuu sitten kuitenkin käyttämään näitä niin kuin yleisiä viestintävälineitä, esimerkiksi herätteiden lähettämiseen, esimerkiksi saapuneesta laskusta tai jostain muusta saapuneesta viestistä ja sillä lailla. Ja me nähdään tämän kaltaisen ratkaisun niin kuin korvaamaan niitä sähköpostia ja tekstiviestiäkin.
siinä herätekanavan roolissa. Ja tämmöinen kanavahan sitten mahdollistaa se, että tarjotaan paljon enemmän tietoa kuin mitä tänä päivänä voidaan sähköpostin tai tekstiviestin kautta ylipäätään välittää, koska siellä ei voida mitään sensitiivistä tietoa kertoa. Esimerkiksi tänä päivänä tulee esimerkiksi omasta pankista ilmoitus, että sinulle on saapunut lasku, mutta ei mitään sen kummempaa tietoa, ja välillä voisi kiinnostaa vähän sekin, että mikä se lasku on ja mikä siinä on loppusumma ja tämän tyyppistä. Mutta sitten oli Pia. Joo, moi. Tosiaan Pia OP:ltä ja Markus hyvin itse asiassa katsoikin osan siitä, mitä oli mielessä. Eli tässä on ehkä kaksi kerrosta. Eli meillä on tällä hetkellä, niin kuin Markus kuvasi, niin meillä on se herättelykerros, jossa me herätellään asiakasta, että täällä on asiaa. Ja sitten meillä OP:llakin on asiakkaalle laitetaan verkkoviesteillä sitten tietoa, että on vaikka vakuutuskirjat on nyt siellä omassa arkistossa tai vastaavaa. Ja siinäkin on jo 2 kerrosta. Eli me tietyllä tavalla joudutaan nyt käyttämään useita eri kerroksia, koska meillä ei ole tällaisia nykyaikaisia ratkaisuja käytössä. Ja tämä mahdollistaa sen, että me voidaan jo suoraan vaikka viestiä asiakkaalle sitten tämmöiseen turvalliseen asiointikanavaan, että hei, sinulla on omassa arkistossasi vakuutuskirjat saatavilla, joka vähentää semmoista monen kerroksen hyppyyttämistä asiakkaalle. Ja sitten jopa näkisin, että tämmöiset mobiilipohjaiset sovellukset mahdollistaa sitten sen push-ilmoituksen vielä laittamisen, että uusi viesti on saapunut sinne wallettiin ja sieltä pääsee sitten tarkistamaan sen asian. Ja ehkä tuohon lisätäkseni vielä Annika oli hyvin kuvannut nyt tuossa esimerkissä tuon tämmöisen niin kuin one-to-one viestinnän yrityksen ja asiakkaan välillä. Ja sitten on lisäksi näkisin, että toinen ehkä vähän eri muotoinen viestintätyyli voisi olla sitten tämmöinen one-to-many viestintä. Esimerkkinä vaikka pankeilla lähetetään palvelumuutoksista ja hintamuutoksista asiakkaille tämmöinen yleisviesti, että nyt on tullut hintamuutoksia tai palvelumuutoksia. Ja osa näistä on täysin regulaation perustuvia, kuten meidän vaikka katteettomuusilmoituksetkin. Niin niissä ei välttämättä odoteta asiakkaita vastausta takaisin, jolloin sen chattikäyttöön liittyvän tyyppisen rinnalla voisi olla myös vielä tämmöinen ehkä perinteisempää sähköpostin tyyppistä niin kuin käyttöliittymää muistuttava näkymä. Yes. Loistavaa. Kiitoksia Pia. Sitten Teemulla on vielä käsi pystyssä. Joo, itse asiassa aika samaa menisin sanoa, mitä tuo Piakin tuossa äsken, että niin kun käyttötapauksista puhutaan, niin nämä olemassa olevat käyttötapaukset, mitä pystyy laajentamaan tai tehostamaan, niin on varmaan niin kuin voisi kuvitella niin kuin mielenkiintoisia, koska niissä on olemassa olevat rakenteet ja ikään kuin arvontuotto on paljon nopeampaa ja käyttäjäkunnat on valmiina. Esimerkiksi tuli esimerkkinä kaikkien rakastamat puhelinmyyjät, niin mutta tavallaan semipositiivisessakin tapauksessa, jos tehdään vaikkapa sähkösopimus, niin sitä pitää erikseen vahvistaa. Niin tämmöisiä niin olemassa oleviin prosesseihin, jossa tarvitaan joku vahvistus, niin voisi olla ikään kuin matalin kynnys ottaa tämän tyyppisiä käyttöön. Ihan vaan tämmöinen havainto. Yes, kiitos Teemu. Tuleeko muuta kommenttia tai kysymystä mieleen tässä vaiheessa? Jes, mä annan Markus nyt. Ootas, Timolla nousi vielä. Joo, tuossa mä teen tietoturvaa, teen tiedona ihmisenä, pohdin kaikkea, mitä voi mennä pieleen, eli näitä unhappy ja evil caseja, niin jos tässä mennään nyt avoimeen arkkitehtuuriin niin kuin toimijoiden suhteen, niin mikä estää mua perustamasta omaa OP-pankkia, jolloin teen itse sille kredentiaalit ja sanon, että hei, minä olen OP-pankki ja nyt kirjaudut tänne sisään ja niin poispäin ja juttelu mun kanssa ja kerro tietosi mulle. Haluuko Samuel vaikka tai Markus meiltä vastaa tuo? Mä voin vastaa ensin sen, mitä niin kuin Markus tuossa sanoi, että on tavallaan 3 tapaa varmistua siitä niin kuin
toisesta osapuolesta. Ja että jos lähtee siitä ensimmäisestä, että niin kun mä menisin vaikka OP-pankin verkkopankkiin ja kirjautuisin siellä sisään, ja siellä OP-pankki näyttää mulle, että Samuel skannappa tästä QR-koodi, niin muodostuu yhteys minun ja sinun välille, niin silloin me ollaan niin kuin toisemme tunnistauduttu. Ja toki niin kun mun pitää siinä niin kun olla yhtä varovainen kalasteluyritysten kanssa, että mä tiedän olevani siellä oikeasti siellä OP-verkkopankissa, enkä vain sen näköisessä toisessa paikassa. Ja sitten jos mennään tämmöisiin, niin kuin, että varmenteen kautta tai sitten jonkun tämmöisen verifiable data registerin kautta pyritään varmistumaan siitä toisesta osapuolesta, niin sitten niin kuin ehkä pyritään vaikuttaa siihen, että lompakkosovelluksiin tulee niin kuin tavallaan luottamuslistat vähän niin kuin nykyisen CA-menetelmän kautta. Että niissä jo tällä hetkellä voi olla semmoisia, että ne on kytketty johonkin tämmöiseen rekisteriin, joka sanoo, että okei, nyt kun täällä on tunnistettu taho, niin me voimme taata, että tämä on oikeasti OP-pankki. Ja sitten taas, jos mennään siihen, että mä menen tuonne Kaken nyrkipaja KY:n web-sivulle ja kierryn siellä tunnuksella ja salasanalla, niin silloin se niin kuin luottamus minun ja heidän välillä on tietenkin melko heikko, että silloin ei saada tätä, ja se nyt on meillä vähän niin kuin mietinnässä, että halutaanko me ylipäätään mahdollistaa, tai jos me tämmöinen niin kuin tuote lanseerataan, niin halutaanko me sitten laittaa siihen jotain semmoisia rajoituksia, että tätä saa käyttää vain, jos on niin kuin hyvä luottamus ja vahva tunnistaminen, jolloin niin kuin tavallaan tuotteen brändiarvo säilyy parempana. Sitten taas, niin kuin, jos halutaan laajaa adoptiota ja sitä, että kuka tahansa saa käyttää, miten itse tykkää, niin sitten voitaisiin niin kuin lisensoida sillä tavalla, että kuka tahansa voi ottaa tuolta GitHubista repon ja iskeä sen omalle nettisaitilleen. Niin tätäkään ei ole vielä päätetty. Okei, joo. Joo, eli tuttu ongelma. OP-pankki sen takia, että tämän palaverin aikana mä oon saanut jo OP-pankilta 3 viestiä. Enkä ole asiakas. Kai sä oot mennyt heti huolissasi syöttämään kaikki henkilötiedot sitten niille sivuille. Muuta ja salasanat saman tien varmuuden vuoksi, että helpompi asioida. Mahtavaa. Mä annoin Markus sulle ohjat, niin voit Joo, mä katsoin, että oliko täällä mitään muuta. Oliko jollain muulla? Tänne on muutamia kysymyksiä heitetty tänne chattiin. Onko joku, joka haluaa nostaa esille vielä jonkun, mihin ei vastattu tässä kohtaa? Mikäli ei, niin sitten mä otan yli tästä esityksen. Eli kuinka Finidet-osuuskunnan kokeiluhankkeita edistetään. Mä itse asiassa tässä Annikan esityksen aikana lisäsin tähän pari kalvoa lisää. Mikäli aihe kiinnostaa ja meillä jää aikaa, niin voidaan sitten keskustella vielä siitä, että millä tavalla tavallaan nämä EUDI, eli eurooppalainen digitaalisen identiteetin hankkeet ja eurooppalainen digitaalinen identiteetti suhtautuu sitten Finidet-osuuskunnan puitteissa kehitettäviin näihin ratkaisuihin, mutta se voidaan parkkerata myöhempääkin varten, mikäli aika ei riitä. Eli yleinen päämäärä ja tavoitteet, niin perimmäisenä päämääränä meillä on luoda toimivia sähköisen asioiden ratkaisuja, jotka just vastaa näihin entistä paremmin ihmisten ja yritysten erilaisiin tarpeisiin ja asiointitilanteisiin sujuvoittamalla sitä asiointia. Lisää tuottavuutta ja saa aikaan näitä kustannussäästöjä, vähentää osapuolten välisiä riskejä, tarjoaa uuden tyyppisiäkin liiketoimintamahdollisuuksia. Eli tässähän, jos ajatellaan todisteiden myöntäjiä tai todisteiden hyödyntäjiä, kun me saadaan tämmöinen vahvistettu data liikkumaan yhteiskunnassa, niin siellä on varmaan erityyppisiä uusia palveluita, joita voidaan kummassakin päässä sitten tuotteistaa. Parantaa kansallista kilpailukykyä ja turvallisuutta. Ja sitten, jos tätä ambitiotasoa nyt ajatellaan tässä seuraavan 1,5 vuoden aikana, niin meidän tavoite on tosiaan päästä tuotantoa vastaavaan pilottiin. Eli meille tämä tarkoittaa sitä, että testataan tuotantoa vastaavassa ympäristössä ihan oikeilla käyttäjäjoukoilla, joista sitten voidaan lähteä laajentamaan laajempaa tuotantoa ja tehdä kaikille saatavaksi nämä palvelut.
Eli vaikka me puhutaan kokeiluhankkeista, niin tätä ei pidä ymmärtää sitä, että me puhuttaisiin jostakin pokeista. Toki näissä voi olla sitten erityyppisiä niin kuin pokkivaiheita ennen kuin mennään siinä pilottiin, ja todennäköisesti onkin testausta ja näin, mutta että se ei ole se tavoite, että tehdään jotenkin teknisiä kikkailuja ja kokeiluita, vaan ihan oikeasti pyritään tuottaa liiketoiminnasta lisäarvoa osallistujille. Sitten tämä meidän yksi perusperiaate tässä osuuskunnassa on se, että me toimimme avoimessa yhteistyössä. Osuuskunta on perustettu ylipäätään sen takia, että siihen olisi helppo liittyä kaikki, jotka pystyy sitoutumaan yhteisesti sovittuihin sääntöihin, ja sama ideologia on myös näiden kokeiluhankkeiden osalta. Ja FinDenet-osuuskunnan osalta niin pyrimme edistämään tätä toimijoiden välistä yhteistyötä, luomaan näitä yhteisiä toimintatapoja, pelisääntöjä ja ratkaisuja sillä tavalla, että me saataisiin kansallisia ratkaisuja aikaiseksi. Ja sitten ylipäätään toimitaan ja viestitään avoimesti ja toivotaan kaikki eri toimijat tervetulleeksi tähän yhteistyöhön. Ja kaikki sellaiset toimijat, jotka pystyvät sitoutumaan yhteisiin pelisääntöihin. Sitten hyödyntää avoimia standardeja ja määrityksiä ja lähdekoodia ja jaetaan omia tuotoksia muiden hyödynnettäväksi. Eli tällä pyritään välttämään nimenomaan se, että syntyisi minkään tyyppisiä toimittajalukkoja sitten. Kokeiluhankkeen tiekartta. Tämä on tämmöinen niin kuin hyvin yleisluontoinen kuvaus siitä, että millä tavalla tai minkä tyyppisissä vaiheissa me ajatellaan, tai minkä tyyppisten vaiheiden läpi nämä kokeiluhankkeet menee. Eli että jos nyt ajatellaan vaikka turvallista asiointikanavaa, jonka Annika esitteli tuossa aikaisemmin, niin mehän ollaan tässä konseptointivaiheessa. Eli suunnitellaan ja kuvataan tuota kokeilun konseptia, määritellään kokeiluhankkeen menestyskriteerit, arvolupaus ja pyritään sitouttaa eri toimijat tämän ratkaisun kehittämiseen. Ja sitten kun mennään kokeiluvaiheeseen, niin ruvetaan oikeasti miettimään syvällisemmin näitä liiketoiminnallisia, oikeudellisia ja teknisiä aspekteja, tekemään toiminnallisia teknisiä määrittelyitä ja näin poispäin. Ja sitten sen jälkeen pilotointi, eli jonka kuvasinkin tuossa jo aikaisemmin, eli pilotoidaan ihan tuotantoa vastaavassa ympäristössä, jotta sitten siitä voidaan lähteä laajentaa tähän varsinaiseen laajemmille markkinoille tätä ratkaisua. Sitten jos ajatellaan hankkeisiin osallistuvia organisaatioita, niin minkä tyyppisiä rooleja tässä voisi olla tarjolla erityyppisille osallistujille, niin toki tietysti sitten nämä käyttäjäorganisaatiot, ja tällä viittaan nyt näihin todisteiden myöntäjiin, käyttäjiin ja sitten niiden todisteiden hyödyntäjiin, eli jotka on niitä ikään kuin loppukäyttäjäorganisaatioita, mitä tulee näihin digitaalisiin todisteisiin. Ja toki me tarvitaan sitten erinäinen joukko kustakin kokeiluhankkeesta riippuen järjestelmätoimittajia tai palveluntarjoajia mukaan, jotta voidaan viedä sinne loppuasiakkaalle nämä ratkaisut. Eli siellä on erityyppisiä liiketoimintajärjestelmiä, joita asiakkaat käyttää, ja mielellään näitä toimittajia otetaan mukaan lompakkopalveluntarjoajia. Eli vaikka me olemme muistaakseni julkistikin sanonut, että me arvioimme tällä hetkellä sitä, että FinDenet-osuuskunta arvioi mahdollisuutta tarjota itsekin lompakkopalvelua, jotta nämä kokeiluhankkeet voidaan toteuttaa, niin me ei olla millään tavalla se ainoa vaihtoehto tässä, vaan kuka tahansa, joka haluaa ryhtyä lompakkopalveluntarjoajaksi ja sitoutuu sitten lompakkopalveluntarjoajan vastuisia velvoitteisiin, niin voi ryhtyä tarjoamaan myös näitä lompakoita tai SSI-ratkaisuja. Ja sitten järjestelmäintegraattoreja ja lukuisa joukko varmaan muitakin toimittajia voi näihin osallistua. Ja aikaisemmin on puhuttu tässä ekosysteemien yhteistyöfoorumissa esimerkiksi tuosta vahvistetusta kuitista, niin siellä nyt on vaikka matka- ja kulujärjestelmätoimittajia, joiden kanssa keskustellaan siihen hankkeeseen mukaan lähtemisestä. Sitten on näitä e-kuittioperaattoreita ja
tällä lailla, että se ehkä kuvaa sitä, että se aina riippuu siitä kulloistakin kokeiluhankkeesta ja kontekstista, että minkä tyyppiset toimijat löytää luontevasti paikkansa tämän kaltaisten järjestelmien kehittämisessä. Ja tässä on hiukan kuvattu sitten sitä, että mikä on FinDinet-osuuskunnan rooli ja kuinka näitä kokeiluhankkeita johdetaan. Eli kokeiluhankkeen sisältö ja tavoitteet sovitaan tietysti yhdessä osallistujien kanssa. FinDinet-osuuskunta sitten koordinoi ja johtaa sitä hanketta, että meillä tulee niin kuin se hankejohtaminen. Ja sitten toki me tuetaan näihin teknologiaan ja arkkitehtuuriin liittyvissä valinnoissa ja määrittelyissä. Kokeiluhankkeeseen liitytään allekirjoittamalla konsortiosopimus, ja konsortiosopimus allekirjoitetaan muun muassa sen takia, että siinä sovitaan sitten näiden yhteisten tuotosten jatkohyödyntämisestäkin, ettei ne jää mitenkään niin kuin FinDinet-osuuskunnan omaisuudeksi, vaan ne tulee kaikkien saataville sitten kokeiluhankkeen jälkeen. Kokeiluhankkeen osalta niin kokeiluhankkeelle perustetaan johtoryhmä, johon sitten kuuluu edustaja kustakin organisaatiosta. FinDinet-osuuskunnan edustaja toimii tässä sitten tämän johtoryhmän puheenjohtajana. Tämä oli tällaista yleistä. Itse asiassa mä menen seuraava tähän asiaan. Eli mikä on tällä hetkellä tämä kokeiluhankkeiden tilanne, niin näistä on varmaan eri näköisissä yhteyksissä puhuttukin ja osa on varmaan jo kuullut, mutta että on tämä turvallinen asiointikanava, jonka Annika esitteli tänään. Sitten on vahvistettu kuitti ja tämän lisäksi niin edistämme tätä eläkeläistodistetta. Eli tämä on nyt ensimmäinen tavallaan ajatus siitä, että millä tavalla alennustodisteita voitaisiin digitalisoida. Eli siellähän voi olla sitten erityyppisiä niin kuin erityisryhmiä, joille voitaisiin myöntää todiste, jolla voi osoittaa oikeutensa esimerkiksi johonkin alennukseen tai oikeuteen. Eli eläkeläisten lisäksi tietysti voisi olla opiskelijatodiste ja sitten on tietysti lukuisia joukko näitä muita erityisryhmiä ja se voi olla nyt sitten vaikka jalkapalloseuran jäsenyys tai mikä tahansa, joka se todiste voisi sitten jatkossa olla, mutta tämä on nyt tässä kohtaa katsottu niin kuin ehkä herkullisemmaksi tämä eläkeläistodiste. Sitten meillä on muita näitä aiheita, joita olemme pyöritelleet, jotka ei ole vielä niin pitkällä tai jotka ei ole niin nopeasti etenemässä kuin nämä 3 muuta, mutta tässä kohtaa me ollaan ehkä nyt näihin 3 mahdollisesti keskittymässä enemmän. Riippuu sitten tietysti toki siitä, että millä tavalla nämä muut konseptit etenee. Ja jos joku näistä ei etene, niin sitten voidaan ottaa intensiivisemmän työstöön uusia aiheita. Onko tähän liittyen kysymystä? Mä voisin vielä sitten siihen EIDAS-asiaan palata, mikäli meillä on vielä aikaa. Just. Nyt ei ollut kysymyksiä tullut. Okei, hyvä. Mennään sitten tähän, kun välillä askarruttaa se, että millä tavalla, ja Mikaelkin tuossa ei nyt suoraan tästä kysynyt, mutta viittasi vähän tuohon EIDAkseen, niin miten me nähdään näiden suhde, niin FinDinetin osalta niin me keskitytään nyt ainakin ensivaiheessa näihin kansallisiin käyttötapauksiin ja sellaisiin käyttötapauksiin, joissa tämä kredentiaalilla tapahtuva vahva tunnistautuminen ei ole välttämätöntä, joissa tunnistautuminen voidaan toteuttaa niin kuin nykymetodein. Me voidaan toki edistää näitä kansainvälisiäkin käyttötapauksia yhteistyössä muiden maiden SSI-toimijoiden kanssa, ja näiden osalta on käyty keskustelua esimerkiksi ID-unionin kanssa, joka toimii tuolla Saksassa. Ja sitten mitä EUDI tulee, niin sehän kattaa ennen kaikkea nämä alueet, eli se tuo EU-laajuisen vahvan tunnistautumisen ja organisaatioidentiteetin ja EU-laajuisen kansallisen viranomaisen vahvistamien
identiteettiin ja rekisteritietoihin perustuva asioinnin. Mutta siihen on vielä aikaa ennen kuin EIDAS tulee, ja nämä tavallaan voidaan hyödyntää niitä ratkaisuja, joita EUDin kautta tulee. Se varmaan menee vielä parisen vuotta ainakin, niin sillä välin me voidaan edistää näitä kansallisia käyttötapauksia ja sitten saadaan lisää mahdollisesti tarjoutuu skaalausmahdollisuuksia tämän EUDin myötä. Ja tässä on myös otettu kantaa siitä, että minkä tyyppisissä tapauksissa voitaisiin näitä EUDista tulevia asioita hyödyntää. Eli me voitaisiin toki toteuttaa näitä kansallisia käyttötapauksia myös EUDin yhteensopivilla teknologioilla, jotta ne voidaan laajentaa EU-laajuisiksi. Mutta siinä tapauksessa näistä käyttötapauksista tulisi sisältyä sääntelyä EIDAS-asetukseen tai sitten erityyppisiin sektorikohtaisiin sääntelyihin. Ja jos me ajatellaan yleisesti ottaen niin kuin digitaalisten todisteiden välittämistä tässä yhteiskunnassa, niin on paljon sellaisia, jotka ei välttämättä niin kuin sitten kosketa tätä EUDI-domainia. Ja sitten liittyen siihen kysymykseen, mikä Mikaelkin tuossa aikaisemmin esitti, että liittyen teknologioihin, niin monet näistä käyttötapauksista, joita me tässä visioidaan, niin ei välttämättä ole toteutettavissa näillä EUDI-teknologioilla, vaan niihin täytyy löytyä sitten muita ratkaisuja, joita me tarjoamme täällä Findinet-ekosysteemin piirissä. Mut siinä oli mun messu tältä päivältä. Timolla taitaa olla käsillä. Joo, ehkä tällä hetkellä kättä ylhäällä, vai oliko jollakin joku aktiivista keskustelua chatissa, mutta... Taisi hävitä käsi. Äsken taisi olla. Joo. Mutta tuleeko jollain tähän näin, mitä haluaisi kysyä tai kommentoida joko Markuksen tai mun osuuteen? Teemulla on käsi pystyssä. No ehkä se, että mitä seuraavaksi tapahtuu, minkälaisia asioita on pöydällä? Erinomainen kysymys. Eli nyt noin 3 kokeiluhanketta, jotka, tai aihiota, jotka Markus mainitsikin, niin kaikissa nyt käydään aktiivista keskustelua mahdollisten mukaanlähtiöiden kanssa. Ja tavoitteena tietenkin, että näille saadaan kokeiluhanke, mikä tarkoittaa sitä, että meillä tarvitsee olla aina niin sanotusti end-to-end osallistujat sille, eli sekä todisteen myöntäjä, hyödyntäjä, tahot ja sitten ekosysteemistä riippuen siihen niin kuin tarvittavia palveluntarjoajia ja muita organisaatioita. Näitä keskusteluja käydään aktiivisesti ja turvallisessa asioinnissa ollaan niin kuin puhtaammin siinä konseptointivaiheessa ja sitten siinä eläkeläistodistuksessa itse asiassa myös Kelan kanssa siinä aktiivisesti työstetään siitä ehdotusta. Haluatko tähän Markus tai Samuel lisätä jotain, että mitä seuraavaksi? No, ihan välittömästi seuraavaksi varmaan pyrittäisiin käynnistämään se tekemään sopimus siitä vahvistettavan kuitin kokeiluhankkeen käynnistämisestä. Tämä on varmaan semmoinen, joka Teemuakin kiinnostaa. Todelliset tarpeet ja niiden ratkaiseminen liiketoimintalähtöisesti kiinnostaa aina. Joo. Yes. Sitten Puulla on käsipystyssä myös. Joo, kyllä tämä on mahtavassa vaiheessa nyt ja todella hieno asia, että näin monta on mukana tässä kuuntelemassa ja varmasti levittävät
tietoa kaikkiin mahdollisiin tahoihin, että tämä on nyt sitten täydessä vauhdissa. Tietenkin Findynet ja valtiohan tätä vie myöskin EUta varten. Ja EU:ssa tapahtuu kyllä minusta oikeita asioita, ja se, että nyt Microsoft ja Google liittyvät Open Wallet Foundationiin, niin totta kai se vahvistaa sitä DIGCOM-linjaa joka tapauksessa, joka nyt ei sinänsä ole mikään valtava ristiriita siihen valittavaan asiaan, että EU ei sitä saanut mainittua sitten niin kuin päävaihtoehdoksi, mikä siitä kyllä varmasti tulee jollakin aikavälillä. Että kyllä tämä, että Suomi nyt ja Teemu, VM:n Teemohan sanoi aikaisemmin, että mehän ei jäädä odottamaan EUn hidasta vauhtia, ja tämä mitä te nyt teette tässä, niin se on juuri sitä käytännön etenemistä, joka avaa kansalaisten silmiä, että syntyy sekä valtava kysyntä tsunami eläkeläisiltä ja sitten kaikki, jotka voivat oman bisneksensä parantamiseksi tarjota todisteita, niin ymmärtävät, että tässä nyt on sekä kysyntää että tarjontaa liikkeelle paljon. Tästä on kysymys myöskin kilpailuaseman käyttämistä. Ja kyllähän tämä turvallinen asiointikanava on myöskin eräänlainen organisen kasvun turbo, kun voi ihan uudella tavalla saada uusia asiakkaita turvallisella tavalla ja uudella tavalla ja kätevästi yleiskäyttöisellä välineellä. No nyt mä saarnaan kuorolla. Kaikki tiedätte just jämptisti nämä asiat, mutta hienoa. Kiitos. Kiitos Tuo. Meillä on 7 minuuttia vielä aikaa, että jos jollain on kommentoitavaa tai kysyttävää vielä tässä vaiheessa, niin sana on vapaa. Sillä aikaa, kun ehkä mietitte vielä, niin seuraava ekosysteemi- ja yhteistyöfoorumi niin pidetään nyt sitten lokakuun loppupuolella, että siitä lähetän myöhemmin, tehdään uutinen ja tehdään kutsu tai mahdollisuus rekisteröityä tänne Findin sivuille, että sitä voitte jäädä seuraamaan. Että kuukauden päästä suurin piirtein sitten seuraavan kerran lisää tietoa, että mitä on meneillä. Onko Markuksella tai Samuelilla jotain, mitä haluaa lisätä tässä vaiheessa? Ei oikeastaan muuta kuin loppusanoiksi, että Annikan tai minun voi ottaa yhteyttä, mikäli on kiinnostunut kuulemaan lisää kokeiluhankkeista tai haluaa osallistua niihin tai on uusia ideoita kokeiluhankkeeksi. Multa kiitokset kaikista kysymyksistä ja kommenteista. Kiva, että nämä on vuorovaikutteisia tilaisuuksia eikä pelkästään meidän paasaamista. Yes, loisto juttu. Kiitoksia kaikille tosi aktiivisesta keskustelusta ja osallistumisesta ja ajastanne. Noin kuukauden päästä seuraava ekosysteemi- ja yhteistyöfoorumi. Kiitos, moikka. Moikka. Kiitos. Moi. Hei hei. Kiitti, moi. Kiitoksia.